morjeensta. Ollaan menossa tässä tuota niin Kouvoa kyytiä Kiuruvedelle nyt. Uuden vuoden rakettia kahtoo. Otetaan tuosta yksi kyytiläinen vielä matkaan ja kyytiläinen otetaan matkaan tuosta ja lähdetään Kiuruvedelle kahtomaan uuden vuoden rakettisouta. Semmoinen 80 kilometriä sitä tullut vähän reilu. 90 taittaa melkein tulla nyt siihen kylään. Käyn vaan samalla kahtomassa minun, missä olin koulussa ja missä asuin siellä, niin pyörä heittää. En ota videolle kyllä niitä, mutta siellä tuli asuttua joskus. Jospa siellä olisi tosiaan hyvä tuo rakettisoo.
showhan siinä oli. Yli kahdeksan minuuttia tuli kyllä tulta ja tappurata. Tässähän käy vielä semmonen pikku, minun piti Roneella ottaa se video, mutta Ronehan ei ollut meillä matkassa nyt sitten tässä hommassa, niin ei nyt sitä Roneella kuvattu, eikä ollut GoPro, tämä on nyt puhelimella tehty, mutta jospa tästä saisi selvä. Yritetään ainakin. Nyt ollaan tosiaan jo menossa kotiin tai mökille saunaan ja viettämään uutta vuotta. Uutta vuotta tosiaan. Kovasti ja kovasti ja kovasti. Aika rauhalliset uuden vuoden bileet meillä varmaan on. Eikä et siinä, katsellaanhan uusia videoita, pakkanen niin näyttää vähän nousevan, että 21 näätti jo täällä. Niin, katsotaan mitä saadaan kuvailtua tässä. Varmaan huomennakin yritetään jotta jos vaan vehkeet pelloon. Mutta ei tosiaan minun puolesta, viettäkään rauhaisa uusi vuosi ja huomenna on sitten jo tosiaan uusi. Uusi vuosi, ensimmäinen päivä. No, palataan uusilla videoilla ja morjesta.